Yksi tämän kauden viihdyttävimmistä sinkuista on vieraanamme hetken kuluttua videoyhteyden päässä. Suomussalmelainen maanmittausinsinööri Iiro, mutta ennen kuin päästetään mies ääneen, niin katsotaan pieni pätkä miehen matkasta. Minun nimi on Iiro ja kotoisin on näläkä maasta, mutta lihasta ei ole ollut puute. Vasen kärsi ensin. Niin siis näin. Näin ja sitten toisen suuntaan. Tänään juhlimme 70-luvun teemabileitä. No me oltiin äsken tuolla huoneessa, niin Markuksella alkaa olla niin paljon paineita, niin se rupesi läpsimään omalla kikkelillä minua. Ja vaan alkaa menemään pikkusen poikien väliseksi tämä touhu pikkuhiljaa. Ei onneksi punaista jälkiä jäänyt mihinkään. Pitähän joka miehellä nyt joku suosikki olla. Joo. Eikö sulla ole? No alkaa jo säkin sen verran siniset olemaan, että ihan sama kuka antaisi. Jos olisi ottaa, mikä voisi pullottaa tuota housusta, niin se pullottaisi kyllä. Mä haluaisin viedä Iiron treffeille. Säästin tietysti parhaan viimeiseksi. Minä en tiedä, kuka vittu tämän keksi, että pitää ruveta näitä ritsuja imemään. Niin sitten niitä oli yhtäkkiä muutama ihminen minun ympärillä ja makkeimi. Olisit nyt sanonut, että se olisi edes nainen? Ei se ollut nainen. Oho! Kyllä vähän painaa tuo eilinen. Ei nyt oikein huvita, eikä jaksa, eikä kiinnosta mikään. Menikö kerralla? No. Uudestaan! Ja vitu hyvä oli. Suomussalmi, hyvää iltaa, Iiro. Mitäpä sinne kuuluu? Kiitos kysymästä. Oikein hyvää kuuluu, että kova on käynyt hiihtelemässä ja sen semmoista. Että... Milläs mielellä olet katsonut Temptation Islandia? Välillä kyllä saa hävetä silmät päästä, että mitä on tullut toilailtua, mutta yleensä ottaen niin naurattaa. No mitään semmoista romanttista sutinaa sana varsinaisessa merkityksessä ei sun kohdalla kenenkään varatun naisen kanssa nähty, mutta oliko siellä mitään vääntöä suuntaan tai toiseen kenenkään kanssa? Ei mulla kyllä sitten ollut loppuviimein lähempiä tunnelmia tai semmosia läheltä piti tilanteita kenenkään kanssa. Että hyviä kavereita meistä tuli kyllä kaikkien kanssa. Kuinka monta kertaa näit Mattun tissit? Enemmän kuin olen elämäni aikana nähty. Mattula lähtee aina koko käsistä, niin ei sitä tarvinnut paljon yllyttää, niin se näytti ne. Ja siellä pimppipöristen juoksenteli pitkin poikin ja tissejä näytteli jokaiselle oikeudenjalle. Sun rooli saarella oli selkeästi olla tämmöinen niin tavallaan seremoniamestari ja viihdepäällikkö, vai miten sä sun oman roolin näet? Minä koitin pitää huolen siitä, että kaikilla on hauskaa ja kaikki on positiivisella asenteella, eikä kellään ole paha mieli ja tekemistä riittää. No vielä ennen tätä kevättä se kuuluisi suomessalmalainen taisi olla Heikki Kovalainen, mutta nyt oot kovasti vetämässä sen suosituimman suomussalmelaisen viittaa itsellesi. Millä tavalla temppareiden suosio on näkynyt sun arjessa siellä? Positiivista palautetta on saanut kyllä tosi paljon, että ei ole kyllä vittuilua kuulunut paljon. Mikä reissussa oli parasta? Uudet ystävät totta kai ja viimeiset bileet oli parasta. Että siinä meillä lähti kyllä niin hieman voi käsistä, että olla ja voi. Että se oli kyllä hauska ja mitä hetkiä ei koskaan ole elämän aikana. Onko nyt yksityisviestiboksit ollut ihan turvoksessa naisten viesteistä? Kyllä tulee viestejä tulee paljon, että ei ihan kaikki ei vastaamaankaan. Ei voi käsittääkään. Kiitollinen on kyllä kaikista, jotka laittaa mulle vaan viesti. No minkälainen nainen siihen vierelle mahtuisi? Ei ole tällä hetkellä. Mulla ei kovin paljon ole noita ritterejä ollut. Että kunhan sillä on pillu ja pulssi, niin se kyllä riittää meikäläiselle. Mutta... No, mutta noilla kriteereillä se varmasti vielä löytyy. Mä uskon, Iiro, näin. Josta se oikea vielä joskus löytyy. Kiitoksia oikein paljon ja mahtavaa kesän odotusta Suomussalmelle. Joo, kiitos Sammo.